Meiltä on kysytty tästä lannoitteiden levittämisestä ja käyn sitä tässä vähän yksityiskohtaisemmin nyt läpi. Lannoitteiden levittämistä määrittää niin sanottu nitraattiasetus, joka on siis uudistettu vuonna 2014, ja tuossa on linkki tähän nitraattiasetukseen. Käytän tässä puheenvuorossani tätä nitraattiasetusnimeä, koska se on vähän yksinkertaisempi kuin tuo virallinen nimi. Ja nitraattiasetuksessa on nyt määritelty nämä eri käsitteet. Ja nitraattiasetuksen mukaisesti lannalla tarkoitetaan käsittelemätöntä ja käsiteltyä tuotantoeläinten sontaa ja virtsaa, joka voi sisältää myös kuiviketta ja vettä. Lisäksi nitraattiasetuksessa puhutaan näistä orgaanisista lannoitevalmisteista. Niitä en nyt käy tässä sen tarkemmin läpi, vaan ne näkyy tuossa diassa, mistä aineista on kyse, kun puhutaan orgaanisista lannoitevalmisteista. Lisäksi nitraattiasetuksessa puhutaan lannoitteista. Ja kun puhutaan lannoitteissa, niin silloin puhutaan sekä orgaanisista että epäorgaanisista aineista ja valmisteista, jotka on tarkoitettu edistämään kasvien kasvua tai parantamaan sadon laatua ja joiden vaikutus perustuu kasvin ravinteisiin. Eli orgaanisia aineita ovat nyt nämä karjanlannat ja epäorgaanisia aineita on muun muassa nyt sitten väkilannoitteet. Ja sitten kun nitraattiasetuksessa puhutaan tästä lannoitteiden käytöstä, niin siellä sanotaan, että lannoitteet on levitettävä pellolle siten, että valumia vesiin ei tapahdu eikä pohjamaan tiivistymisvaaraa ole. Ja tämä tosiaan koskee sekä orgaanisia että epäorgaanisia aineita. Lannan ja orgaanisten lannoitevalmisteiden levittämisestä taas sanotaan, että niiden levittäminen on kielletty marraskuun alusta maaliskuun loppuun. Ja lannoitteista sanotaan, että niitä ei saa levittää lumipeitteiseen tai routaantuneeseen eikä veden kyllästämään maahan. Ja tämä tosiaan koskee nyt sitten sekä orgaanisia lannoitteita että epäorgaanisia lannoitteita.